Moikka kaikille ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tämän päivän video on hyvin tämmönen extempore ja mä haluaisin pitää tän aika leikkaamattomana. Ainoa syy, minkä takia mä haluan pitää tän leikkaamattomana on, että mä en taas kerran miettisi liikaa, mitä mä sanon, mitä ajatuksia mulle tulee ja antaisin vaan niin kun tulla. Mä oon täällä kokonaan ilman meikkiä, ihan vaan huppari päällä, peitto päällä ja ihan tosi likainen tukka. Ja mulla jotenkin tuli semmonen, että aluksi mä mietin, että vitsi, että pitäis varmaan meikata ennen tätä videoa, mut sit mun tuli vaan semmonen, että ei. Musta tuntuu, että nää höpöttelyvideot on parhaimpia silleen, että mä en oo niinku mitenkään ehostautunut ja musta tuntuu, että silloin mä oon niinku kaikista raaimmillani, niin jotenkin tuntui luonnolliselta jättää kasvot myös meikittä. Mä halusin tulla tekemään tämmösen niin kuin höpöttelyvideon kautta, ei nyt ihan live updatea, mutta vähän tämmöstä niin kuin updateailua mun omasta fiiliksestä, omasta voinnista ja ylipäätään niin kuin semmosesta, että mikä niin kuin, missä mennään ja mikä tuntuu miltäkin, jne. Mulla on täällä mun Emotional Support -vesipullo. Ja ajatelkaa tää video enemmän semmosena niinku podcast-tyyppisenä. Eli voitte laittaa vaikka pyörimään siksi aikaa, kun meikkaatte tai mitä ikinä syötte aamupalaa, niin joo. No itse asiassa nyt kun mä kuvaan tätä, nyt on itse asiassa lauantai ja tää video tulee huomenna ulos. Mä olin eilen dinnerillä mun parhaan ystävän kanssa. Ja me oltiin syömässä ihan sairaan hyvää pizzaa ja oltiin juomassa vähän viiniä ja siis oli tosi tosi kiva ilta. Ja mulla on itse asiassa tänään mun yhden toisen ystävän synttärit, jonne on tulossa ihan sairaan monia mun hyviä ystäviä. Ja en tiedä, mulla jotenkin niinku on tällä hetkellä niin iso semmonen onnellisuus, jotenkin tosi semmoinen iso kiitollisuus myös niin kuin ihmisistä mun ympärillä, ihmisistä, kenen kanssa mä saan viettää aikaa tällä hetkellä. Ja musta tuntuu jotenkin hurjalta, kun mennään yksi vuosi taaksepäin, niin mä olin siis aivan eri ihminen. Mä ei vois niin kuin puhua edes samassa lauseessa, että mä olin siis aivan todella, en nyt halua käyttää sanaa rikkinäinen, mutta mä olin tosi hukassa ittenikaan. Ja silloin mua ahisti tosi paljon tuleva kesä, koska 2021 kesä oli mulle niin kuin, no varmaan henkisen hyvinvoinnin kannalta niin vaikein vuosi. Niin musta tuntuu, että viime kesän alku meni sen takia ja myös viime kesän loppu ja oikeastaan koko se kesä oli niin kuin jotenkin tosi semmonen pelokas ja ahdistunut ja oli jotenkin tosi huono fiilis koko ajan. Ja musta tuntuu, että se oli myös semmoinen, että mä tein hirveän ison mörön itselleni siitä, että koska se oli ollut se edellinen kesä niin huono ja mä olin ollut paljon yksin siinä kesänä, niin musta tuntuu, että mä pelkäsin tosi paljon, niin kuin, että se sama jatkuu myös, niin kuin, tai olisi jatkunut viime kesänä. Vaikka mulla oli tosi kiva kesä, mut silti mä koen, että mä en ollut oma itteni. Ja mä koen, että mä en pystynyt niinku nauttii ehkä omasta seurasta. Mä en pystynyt nauttii niinku todellakaan täydessä potentiaalissa niinku mun ystävien seurasta. Ja kaiken kaikkiaan mä olin jotenkin tosi hukassa. Ja me just puhuttiin, tai siis oon puhunut aika monenkin kanssa, siitä niinku kontrastista, että miten eri ihminen voi olla niinku pelkästään vuodessa. Että ei voisi, niinku, no niin kuin sanoin, ei voisi puhua edes samassa lauseessa ihmisestä, joka mä olin vuosi sitten, ja ihmisestä, joka mä oon tällä hetkellä, koska musta tuntuu, että mun ajatusmaailmakin on niinku aivan erilainen. Ja mä just sanoin mun äitille ja Jasselle ja sitten mun parille kaverillekin mä oon kertonut, että mä haluaisin siis lähteä ihan hirveästi niinku reissuun yksin.
Ja ei nyt ole siitä, että meillä olisi Jassen kanssa joku riita. Mutta tota, mulla on jotenkin ollut aina silleen, että yksin matkustaminen ja yksin oleminen ylipäätään on niinku pelottanut mua. Ja ollut jotenkin niinku ahdistava ajatus, koska en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä en ole ikinä niinku ehkä sallinut itselleni sitä, että mä saisin viettää aikaa yksin. Ja se on kyllä ehkä niinku kumpuu myös siitä, että on kasvanut semmoisessa niinku itseinhossa, niin ei ole myöskään ehkä viihtynyt omassa seurassa sit loppujen lopuksi. Niin musta tuntuu, että nyt niinku viimeisen vuoden aikana mä oon opetellut ihan tietoisesti silleen viettää aikaa yksin ja käyttää tavallaan sen ajan myös hyödyksi niin, että mä sitten niinä hetkinä, kun mä oon yksin, niin selaan vaan TikTokia niin kuin koko sen ajan, mitä mä oon yksin. Vaikka totta kai niitäkin päiviä on välillä, mutta tota, on jotenkin oppinut siihen, että tekee suunnitelmia myös yksin ja tekee asioita yksin, koska siis loppujen lopuksi me ollaan täällä maailmassa niin kuin vain itsemme kanssa ja niin kuin tosi kliseinen lause. Mut niinhän se on, että tavallaan sulla on vaan itsesi. Ja tavallaan jos et sä tuu toimeen itsesi kanssa, niin loppujen lopuksi ketä sulla niin kuin oikeasti on. Ja mitä sitten tavallaan, että jos tapahtuisikin jotain tosi draagista ja sit yhtäkkiä sulla ei olisikaan ketään kavereita, kehen turvautuu, sulla ei olisikaan kumppania, kehen turvautuu, niin tavallaan jäisi niinku ihan tyhjän päälle. Niin musta tuntuu, että mä oon niinku alitajuntaisesti myös tiedostanut sen, että mäkin oon itse ollut semmoinen ihminen, joka on aina ollut, kauheat sanoo, aina ollut parisuhteessa, mutta mä oon siis seurustellut suurimman osan iästäni ja ihan niin kuin, ei nyt omaa tahtomatta niin, mutta silleen, että mä olen ollut tosi ison osan mun nuoruudesta. No oikeastaan siis, jos ajatellaan yläasteikäisestä Vilmasta tähän ikään, niin mä olen aina ollut siis parisuhteessa. Mutta tota, että mulla ei tavallaan ole myöskään ollut sitä semmoista, että mä olisin koskaan kasvanut niin kuin yksin ja ilman jotain toista siinä niin kuin mun kanssa. Mut se jotenkin pisti mut niin kuin ajattelemaan sitä, että tavallaan kuka mä olisin, jos mulla ei olisi sitä toista ihmistä. Ja se alkoi niin kuin jotenkin ahdistaa mua se ajatus siinä määrin, että mä jotenkin niin kuin tartuin siitä ja olin silleen, että okei, hei, että mun on pakko niin kuin opetella tavallaan tuntea itse itseni. Ja no mä oon mun mielestä aikaisemminkin puhunut siitä, että mä halusin niin kuin tänä vuonna tutustua enemmän itteeni ja just siihen, että mistä mä oikeasti tykkään ja mistä asioista mä niin kuin nautin. Ja oppii tavallaan tunnistaa itsessäni semmosia piirteitä, mitä mä tuntisin vaikka mun jostain kaverista ja muista lähimmäisistä. Ja mä oon niin kuin tehnyt ihan sikana duunia sen eteen, että mä tavallaan tiedän, että mistä asioista mä nautin ja mistä mä sit vuorovastaisesti en nauti. Ja mä koen, että mä oon niinku tullut paljon enemmän niinku tutuks itseni kanssa. Ja niinku, musta tuntuu, että mä niinku tunnen itseni jälleen. Ja en tiedä, musta tuntuu, että yksinäisyys ei enää niinku pelota mua. Se ei pelota mua samalla tavalla, mitä se pelotti niinku joskus nuorempana, ja se ei myöskään pelota mua tällä hetkellä siinä määrin, että jos nyt tapahtuisi jotain, että mä en yhtäkkiä vaikka seurustelisi, tai että mulla parhaat kaverit vaikka lähtisi jonnekin, niin se ei niinku ajatuksena enää silleen ahdista päivittäin. Että totta kai niinku elämästä ei voi ikinä tietää, että mitä tulee tapahtuu. Mut mun mielestä on niinku jotenkin niin tärkeää tavallaan se, että sä osaat olla myös yksin. Ja mun mielestä niin kun erittäin vihreä lippu, mikä niin kun oli tavallaan nyt tämän kannalta, oli se, että mulla tuli tämä ajatus, että mä haluaisin lähteä yksin reissuun. Niin jotenkin se oli mulle itselleni myös semmoinen edistysaskel siihen, että okei, että jokin on niin kun mennyt oikein ja joku on oikeasti toiminut, koska en mä niinku vaikka vuosi sitten todellakaan olisi halunnut lähteä yksin yhtään minnekään tai ylipäätään tehdä mitään yksin. Niin, sitä mä jotenkin niinku, mä ootan tosi paljon, että mä saisin nyt aikaiseksi
lähettyä jonnekin. Ja mullahan on aika liikkuvat työt tänä kesänä, että mä pystyn tekemään niitä oikeastaan mistä vaan. Niin periaatteessa mua ei niinku sido täällä mikään, joka niinku ajatuksen tasolla tuntuu niinku tosi vapauttavalta. Että mulla ei oikeasti ole niinku mikään, mikä mua niinku periaatteessa pitäisi täällä. Niin kyllähän se niinku on omalla tapaa hurjaa, mutta aika siistiä jotenkin. Että niinku tälleen 22-vuotiaana niinku miettii, että on vihdoin ehkä niinku, tai tavallaan on vihdoin ehkä tajunnut jotain semmoisia juttuja, että mä oikeasti niinku tiedän vihdoin, että mitä mä niinku haluan tehdä tavallaan ylipäätään elämässä. Ei niinku silleen, että mikä musta tulee isona tyyppisesti, vaan että mä osaan tunnistaa niinku omat tarpeet ja omat niinku, no, siis piirteitä itsessäni, niin kyllä se on musta aika ihanaa. Mitä tavallaan tulee nyt mielenterveyteen, missä mennään niinku sen suhteen, niin tällä hetkellä menee tosi hyvin. On itse asiassa ollut yllättävänkin, ei voi sanoa se yllättävän, mutta ollut tosi tasainen jakso. Nyt niinku, totta kai koulustressasi silloin, kun se loppui, mutta niinku ihan muutama kuukausi ollut jo mun mielestä tosi tasasta. Totta kai niitä huonoja päiviä on meillä kaikilla. Se nyt on ihan niinku inhimillistä, että niitä tulee kaikille. Ja mulla itse asiassa oli tossa viime viikolla oli vähän huonompi päivä ja huonompi fiilis. Ja oikeastaan sitä mä jopa vähän niinku säikähdin ehkä. Mulla tuli vähän semmonen, että apua, että miksi musta tuntuu niinku tältä. Ja sillä hetkellä se tuntui ihan niinku maailmanlopulta, koska ei tuntenut tavallaan sitä semmoista niinku surua tai ahdistusta tai niinku masentuneisuuden tunteita niinku niin pitkään aikaan, niin se tuntui jotenkin tosi vieraalta niinku kokea niitä pitkästä aikaa. Ja sekin oli niinku, se oli tosi monen asian summa, että mulla oli ollut tosi vaikea yö ja oli muutenkin niinku paha mieli muutamasta eri asiasta, niin se oli ihan niinku todella normaali reaktio, että mulle tuli niinku paha mieli ja oli huono päivä. Mut se, mikä siihen auttoi, niin tavallaan se itsensä ymmärtäminen siinä tilanteessa, että oikeasti Vilma, että aina ei voi olla hyvä päivä. Sulla on pakko olla myös niitä huonoja päiviä, että sä voit kokea niitä hyviä päiviä. Ja fakta on se, että seuraavana aamuna, kun mä heräsin siitä, niin mä oikeasti ainoa asia, mitä mä mietin, oli vaan, että vitsi, että ihana huomata, että tavallaan tostakin selvittiin. Ja tavallaan se, että se, että on huono päivä, niin se ei tarkoita, että sulla on huono elämä. Se ei tarkoita, että sulla on huono viikko edes. Että se yksi päivä muiden joukossa, se on niin pieni prosentti siitä, mitä sun elämä on kokonaisuudessaan. Varsinkin tämmönen yliajattelija persona, niin mä aloin myös kyseenalaistaa siinä kohtaa ihan hirveästi itteeni ja niinku omaa käytöstä. Ja että vitsi, että onks mä tehnyt jotain väärin, että just varsinkin kun on tehnyt niin paljon töitä niin sen oman mielenterveyden kanssa, niin mua alkoi niinku tavallaan pelottaa siinä hetkessä se. Ja gaslaittasin itteni siihen pisteeseen, että oikeesti, että onks mä niinku laiminlyönyt omaa terveyttä tai mielenterveyttä ja että miten mä oon toiminut ite väärin, vaikka se ei todellakaan ollut riippuvainen musta. Se tilanne ei ollut millään tavalla riippuvainen musta ja jotenkin mä oon iloinen, että mä osasin tunnistaa tavallaan sen siinä tilanteessa. Totta kai se vaati isot itkut ja vaati sitten pitkän puhelun äitin kanssa ja vaati sitten sen päivän niin kuin sohvalla tekemättä yhtään mitään. Ja se on täysin inhimillistä. Ja se on myös niin kuin inhimillistä myös niin kuin säikähtää sitä, koska ei jotenkin ole tottunut siihen, että on tottunut siihen tasaiseen, hyvään fiilikseen. Ja semmoiseen, no niin kuin mulla on nyt ollut semmoinen tosi tasainen jakso niin kuin oman hyvinvoinnin kanssa, niin kyllä se niin kuin säikäyttää. Mutta sitten taas se jotenkin asettaa asiat niin eri tavalla perspektiiviin, että vitsi, että mä oon tullut kyllä pitkälle. Tai jotenkin niin kuin ajattelee silleen, että vau, oikeesti, että niin kuin, että hitto, asiat on oikeesti hyvin. Ja oikeesti musta tuntuu, että niinku, kyllä elämä kantaa. Ja oikeesti niinku, mulla on tatuointi, missä lukee asioillaan tapana järjestyä. Ja niin kyllä on. Oikeesti
asiat voi muuttua aivan päälaelleen niin kuin ihan pelkästään vuodessa. Niin kuin nyt esimerkiksi tässä tilanteessa, mun elämässä ei ole muuttunut periaatteessa mikään muu tässä ympärillä kuin mitä täällä tavallaan tapahtuu. Niin se, että miten sun koko ajatus, maailma ja mindsetti voi muuttua vuodessa. Ja mä en sano tätä silleen, että no, että nyt on ollut hyvä vuosi, parempi vuosi, mä oon eri ihminen nyt, niin etteikö mulla koskaan tulisi enää niin kuin mitään ongelmia itseni kanssa. Aivan varmasti tulee. Ja varsinkin niin kuin, kun on kasvanut tavallaan siinä, että on aina ollut jotain niin kuin ahdistusta tai masennusta. Ja se on siis täysin normaalia. Niin kuin, jos miettii, niin olisihan se luonnotonta, että tavallaan niin kuin ne kaikki tunteet jäisi tähän ikään. Ja mä oon jotenkin hyväksynyt myös sen, että aivan varmasti sitten joskus, kun mä oon vanhempi, niin voi olla, että mulle laukee uudestaan joku masennus. Ja sekin on niin kuin täysin tavallaan voitettavissa, koska mä oon selvinnyt siitä tähänkin mennessä, niin minkä takia mä en selviä siitä niin kuin tulevaisuudessakin. Ja se antaa kyllä lohtua myös niin kuin niinä hetkinä, kun tuntuu, että apua, että uusiutuuks mulle joku niin kuin, tai tuleeko jotain vanhoja tuntemuksia tai vanhoja oireita pintaan ja alaks mä taas pohtii jotain lapsuuden ja nuoruuden traumoja. Niin siis varmasti tulee olemaan jotain sellaisia niinku triggereitä. Et nyt esimerkiksi mulla on ollut muutama viikko silleen, että mä oon jostain kumman syystä mä oon siis törmännyt mun vanhoihin yläaste kiusaajiin. Muutaman kerran. Ihan siis vaan ohimennen, et ei ole niinku sanottu toisilleen mitään. Mut siinä multa hetkellisesti on tullut semmonen niinku palakurkkuun ja iso semmonen pakokauhu ja semmonen tapua, että pakko päästä pois tästä tilanteesta. Mut sit se on kyllä niinku yllättävän nopeasti aina rauhoittunut ja ollut silleen, että okei, Vilma, että sä oot turvallisessa ympäristössä, sulle ei ole mitään hätää tässä ja tavallaan mitä voisi oikeasti niin kuin tapahtua. Niin kyllä mä niin kuin oon iloinen myös siitä, että miten mä osaan suhteuttaa niin kuin, tai suhtautua siihen, että jos mä nyt sattuisin törmäämään joihinkin epämiellyttäviin ihmisiin, jotka on aiheuttanut mulle epämiellyttäviä asioita, niin että mä pystyn myös kohtaamaan niitä ihmisiä. Ja mä pystyn myös niin kuin tavallaan hyväksyä sen, että se tulee aina olemaan osa mun niin kuin menneisyyttä, mutta se ei ole osa tätä päivää, eikä toivottavasti myöskään osa tulevaisuutta, että ne asiat on niin kuin tapahtunut ja ne on ollut ja niitä on käsitelty ja niiden hyväksyminen on se, mikä niin kuin on vaatinut myös ihan sikana aikaa. Ja mä koen, että mä oon vihdoin ehkä niin kuin hyväksymässä sitä ja noita asioita ylipäätään, että okei, että mä oikeesti, niin kun me puhuttiin tästä terapiassa silloin, kun mulla vielä niin kun se oli, niin tavallaan se, että on oikeesti tosi tärkeää tavallaan hyväksyä itsellensä se, että okei, että hei, mulle on oikeesti sattunut paskoja asioita, mulle on, eikä niin kun missään uhriutumismielessä, mulle on oikeesti sattunut paljon ikäni nähden, niin ei tavallaan, ei tarvii myöskään vähätellä sitä silleen omassa pääkopassa niin kuin sitä gaslaittaamista, että etteikö tämä olisi iso asia. Totta kai se on iso asia. Varsinkin siinä iässä, kun se on tapahtunut, niin se on tuntunut ihan maailman lopulta. Niin tavallaan hyväksyä se, että se oli tosi iso osa mua silloin, kun se on tapahtunut, mutta tavallaan ei kanna sitä taakkaa tähän päivään, etteikö se niin kuin tai tavallaan, että se painaisi saman verran mun lastissa tällä hetkellä. Kun tällä hetkellä se on vaan niin kuin epämiellyttävä muisto ja asia, joka on tapahtunut joskus. Mut se, mitä on tapahtunut, niin se ei ole millään tavalla osa tätä päivää. Totta kai niin kuin jotkut mun käyttäytymismallit tai ajatusmallit saattaa olla niin kuin asioita, mitkä on liitännäisiä sinne. Mut mitkään ihmiset tai silloiset tapahtumat, niin ne ei kosketa tätä päivää mitenkään. Ja tavallaan sen asian hyväksyminen
on se, mitä mä niinku tällä hetkellä oon työstänyt. Ja mä koen, että mä alan olla niinku, ei nyt, totta kai ei ikinä ole niinku valmis minkään asian kanssa. Ihminen ei ole koskaan valmis, niinhän se menee. Mut mä koen, että mä oon siinäkin päässyt niinku tosi ison harppauksen eteenpäin. Ja mä oon siitä ihan sairaan kiitollinen niinku itselleni. Ja mä voin katsoa itteni peiliin ja olla silleen, että oikeesti Vilma, että kyllä sä oot niinku myös ehkä kattonut peiliin omalla tapaa myös ja silleen ollut silleen, että nyt oikeesti nämä käsitellään nämä asiat. Ja näitä on pakko käsitellä, koska elämä ei tule koskaan myöskään jatkuu samalla tavalla, ellei sä tavallaan suostu sulkemaan sitä sivua tai kappaletta sun elämästä ja niin kuin jättää sen kirjan muualle, että sä voit avata sen uuden kirjan ja aloittaa sen niin kuin selaamisen. Elämä ei tule koskaan jatkuu samalla tavalla tai tule jatkumaan ollenkaan henkisellä tasolla, jos sä pidät niistä vanhoista niin kuin lukoista kiinni. Joo. Mun pointti nyt vaan oli se, että mä oon nytkin ihan siis sairaan kiitollinen siitä, missä mä oon tällä hetkellä. Mä oon ihan sairaan kiitollinen ihmisistä mun ympärillä, ylipäätään niin kuin elämästä. Mä oon niin kiitollinen elämästä ja ennen kaikkea mä oon kiitollinen itsestäni tällä hetkellä. Et vitsi, et onneksi mä jaksoin. Onneksi mä jaksoin rämpiin niin kuin, ja onneksi mä jaksan edelleen niin kuin, tehdä töitä niinkin asian tai niinkin ison asian takia kuin oma mielenterveys. Mä en ollut siis miettinyt yhtään, että mitä mä tuun tässä videossa puhumaan, mutta tämähän meni yllättävän syvälliseksi, joka on siis tietenkin vain hyvä asia. Ja mulla tuli tosi hyvä fiilis, että sai vähän purkaa oloa, koska kyllä tää on omalla tapaa tää YouTube ja no YouTube ehkä niin kuin kaikista somekanavista semmonen, että tää on niin semmonen mun oma päiväkirja, johon mä saan niinku purkaa oikeesti asiat just sellaisina kuin mitä ne on. Totta kai muihinkin kanaviin, mutta en mä koe, että mä niinku ehkä näin raakana voin olla jossain vaikka Instagramissa ja tälleen. Tai voin olla, mutta niinku musta tuntuu, että siellä ei ehkä niinku samanlaista kosketuspintaa kuitenkaan saa. Niin mä arvostan myös teitä ihan sairaan paljon, että te ootte jaksanut niinku kulkea tän matkan mun kanssa, koska te olette ollut myös mukana niinä hetkinä, kun oikeasti on tuntunut, että ei tästä elämästä ole enää mitään annettavaa mulle. Niin mä oon ihan sairaan kiitollinen, että jaksatte vielä katsoa mua ja mun videoita ja tää on ihan sairaan rakas juttu mulle. Ja mä oon jotenkin niin kuin tosi kiitollinen siitä, että mä oon tavallaan antanut itselleni myös sen luvan, että mä saan niin kuin tehdä tätä, koska kyllä niin kuin silloin nuorempana kanssa miettii, että niin kuin, onko tämä hyväksyttävää, varsinkin kun sai kuulla siitä niin paljon, että niin kuin, mitä sä nyt yrität ja miksi sä niin kuin yrität olla joku tubettaja ja tälleen. Koska kyllä se oli niin kuin rankkaa silloin nuorempana niin kuin sivuuttaa semmoiset kommentit. Mutta kyllä mä oon niin kuin ihan sairaan iloinen, että mä en kuunnellut ja että mä vaan jatkoin niin kuin tekemistä, koska tää on niin rakas juttu mulle ja ylipäätään mä jotenkin rakastan jakaa itsestäni teille ja saada niinku tavallaan vertaisajatuksia ja jakaa ajatuksia teidän kanssa ja kuunnella teidän juttuja myös. Et mä oon saanut niin paljon kaikkia ihania viestejä ja kommentteja ja niinku tutustunut myös teihin paremmin, että millaisia tyyppejä oikeasti mun videoita katsoo, niin kyllä siellä on oikeasti siis tosi fiksuu jengiä oikeasti niinku. Myös on ihmisiä, joilla on tosi paljon elämänkokemusta ja on paljon myös fiksumpia ihmisiä kuin minä. Ja on myös semmoisia ihmisiä, jotka katsoo ehkä niin kuin jopa, ei nyt vihatakseen, mutta niin kuin, vaan siksi, että vaikka sisältö ärsyttää. Mutta sekin, niin kuin, pitäkää ajatukset itsellenne ja kommentoikaa vaan, jos on jotain kivaa sanottavaa. Et ei mua niin kuin, en mä tiedä. Mä vaan kiitollisuus on päivän sana. Mutta nyt musta tuntuu, että mä oon kuvannut ihan sairaan kauan, niin mun pitää alkaa siis laittautua iltaa varten. Ja mä itseasiassa kuvaan tämmöstä viikonloppuvlogia. Se tulee nytten sitten ensi viikolla. Niin pääsette sitten näkemään tästä viikonlopusta enemmän pätkiä sitten ensi viikolla. Mutta kiitos ihan tuhannesti, että jaksoit katsoa tai kuunnella tämän videon. Toivottavasti saitte tästä jotain irti ja mun ajatuksista jotain irti. Ja
ehkä löydytte jotain samastumispintaa ehkä. Mutta kiitos kun katsoit. Musta laittaa peukut pystyyn tälle videolle. Ja nähdään ensi viikolla mun seuraavan videon parissa. Moi moi!